Morjesta. Moro. Hei. Tiesitte varmaan, että THL:ltä on tullut suosituksia, eli kasvomaskien suositus nyt julkisessa liikenteessä sekä tapahtumissa, missä turvaetäisyyttä ei voi säilyttää. Jees, niin kuin huomaat, nyt meidän kautta on mahis saada tämmösiä huippusiistejä maskeja TFE ja Ahjon lokolla. Nämä on tämmösiä kaksileirimaskeja, eli hyvää settiä ja pitää kyllä virukset loitolla siinä samalla. Yksi kappale 9 € ja kaksi kappaletta 15. Tuuppa hakee omas, näin siistejä maskeja ei löydy mistään muualla. Meillä on myös muutamia kappaleita lapsille ja näitä on tietysti rajoitettu erä, eli pidä vauhtia, että sä saat itsellesi nämä siistit maskit. Boom!